Kato Harri. Mä syön ton kohta. Harri ottaa nyt sitten noita. Niin. Näytä sun hieno mersumerkki. Niin just. Mun mersumerkki. Näytä yleisölle. Mulla on hieno mersumerkki. Se sulaa nyt se Ei se mihinkään sulla. Kato mä kaivan sen kohta. Se kaivaa. No nyt tää on hieno. Se videokuva, no niin. Tää on vitu hieno. Kiiltää kuin romikaaret mun autossa. Ja on vitu hieno. Tää on todella hieno ja mä ostan tän ja... Sä just revitte mersun. Mä ostan tän auton hei. Sulla ei merkki, siitä on hyvä alkaa. Mulla on 300 mersu. Ostin tänään just 1-2. Ihan yllättäen. Missä se loppuauto en on? minä tiedäkään. Mä oon maksanut lopun alku. Ei tullut kato missään. On se kato. Tästä kaikki alkaa. Siitä se lähtee. Joo.